No ratsasta. Helvetti. Hyvin. Tää helvetti. Kuka tää? Halu turpa. Höpö. Haluut sä Homo. seksi? Anteeksi. Mutta miksei sulla ole vaatteita? Haluut sä 30 euroa. vai? Turvekylpyy. Vai rähmäkäpälä. Kiisseliä. Sepä ikävää. Voiko mä jotenkin auttaa? Asiakas jo. Joo, mene se vaan. Kyllä mä pärjään. Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa ja vinkua. Mitä helvetti? Kari. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Mitä sä siinä tuijotat? Ei kun, no onko... Haluut sä turpaas? Vai menikö homolta pupupöksyyn?